Oli annettu tämmönen rakkaudellinen teema, jota yritin noudattaa kappalevalinnoissa, niin se tarjosi myöskin semmoisen option, mikä on jotenkin itselle aika virkistävää, että pääsee soittamaan semmoisia biisejä, mitä en ole välttämättä niin hirveästi soittanut. Ja tämä seuraava kappale lähtee tai kuuluu niin kuin siihen laariin. Tämä on Huoneessa niminen biisi. Ja tämä kertoo tavallaan niin kuin kaksi näytöstä ensimmäisessä säkeistössä. Rakastutaan ja ollaan lähekkäin ja toisessa säkeistössä erossa toisesta.